Hattunen. Rantakari kuitenkin hyvin tilanteessa mukana. Salmela käy hakemassa kiekon Elo, mutta ottaa syötön nyt huolimattomasti vastaan. Näin pääsee sitten Samuli Kivimäki ja Kokkala siihen vääntämään. Nyt vedetään Kivimäkeä nurin ja samassa sitten ensimmäinen tilastomerkintä. Tuomari Salo näyttää, että kiinni pitäminen ja kaveri istunnolle. Kristoff Heikkinen. Nyt ei lähde Heikkinen sitä yltiöpäisesti laukomaan, laittaa sinne sivuun. Mutta nyt kiekko nimenomaan se menee kirjaimellisesti sivuun. Heikkinen ja laittaa kiekon takatolppaan Kivimäki. Se oli kyllä mun mielestä maali, mutta Samuli, ensimmäinen kymppi näytti siltä, että meillä oli bussi jalat. Miten se itse, oletko samaa mieltä? No joo, alkuun ehkä vähän, mutta tuossa loppua kohti saatiin vähän pelistä kiinni. Että kyllä pitää aika paljon parantaa, että ei läheskään omaa peliä olla vielä pelattu. Että varmasti löytyy vaikka kuinka paljon lisää. Tämä 5-3 lähti siitä, kun katsotaan mitä tekee Samuli Kivimäki. Neppaa kuin salibrändisti kiekon itselleen ja pääsee vielä sitten siihen laukomaan. Upea tilanne, siinä oli Kivimäen yksilösuoritus tässä. Tuo pikku vippi itselle ja sitten ilmasto kiekkoa kohden maalia. Tosiaan se tilannehan lähti siitä Gröndalin huimasta avauksesta Mikael Aaltoselle, joka pääsi läpi. Ilakoi. Mutta kyllä ei, jos Saafava tulee todella voimakkaasti ja nyt on Lindbomin paikkaveto lähtee ja se on sisällä. Näin Vantaa siirtyy tuon ylivoiman jälkimainen Maningeissa 0-1 johtoon. Joo, oli Lindbom, joka teki maali. Joo, en tiedä mistä kiekko sitten kimpoaa tässä hidastussa. Luomala ja Aavan tuohon väliin, sieltä lähtee Lindbomin veto ja se pomppaa mielestäni. Pomppaako se uiton mailasta sitten lopulta maaliin uitto? Mun mielestä otti jo tuosta Luomalan mailasta heti kärkeen ainakin pompu. 0-1 taululla, 5 minuuttia kakkoserää jäljellä ja Sport ylivoimalla tästä vain tasoihin. Ja sitten katseet eteenpäin. Kivimäki, Kristoff laittaa viivaan Heikkiselle, takaisin Kristoffille. Ja Kivimäki laukoo ja laukoo terävästi etukulmasta sisään. Nyt ei riitä Peltosen sivuttaisliike, vaan lukemat ylivoimalla 1-1. Maalintekijänä Samuli Kivimäki. Näyttääkö tutulta alkukaudesta? Nyt kun tätä on säästelty tätä kuvioa, niin kas kummaa yhtäkkiä kun se kaivetaan tuolta esiin, niin kiekko on maalis. Make Piispanen, aika vaikea erä vai kuinka, mutta iso tasoitus tuohon loppuun. No vaikeeta on, en tiedä. Kyllä me mun mielestä painetta luodaan sinne päätöjä hyviä. No, Samppa tekee yhä aina pelissä, niin oli odotettu tuo tasoitus. Ylivoimaa kun kiekko viivaan Gröndalille. Gröndal, Luomala, Hattunen, Kokkala, muutama sekunti ylivoimaa, Hattunen, Luomala. Nyt on Luomalla vetopaikka, mutta laittaa Kokkalalle, joka pommittaa viivalta. Samassa kun Vantaa tulee täysilukuiseksi, Kokkala iskee napakan rannekurin ja kiekko maaliin 2-1 Kotka paidoille. Siinä Lutilta ja Hattusen Jarkolta vahvaa työtä ja sitten Aaltosen Mikael hyvin maskissa ja hyvä rannari tonne ja 2-1. Näin laittaa sitten Kuusella kiekon kulmaan ja Saafov maalin taakse. Kokkala kaataa miehen, ottaa sitä jäähyn ja kiekko tulee luukulle ja näin sitten kun Kivimäki koskee kiekkoa, pannaan jäähy käytäntöön. Nyt hermostuu siellä sitten Mustonen ja koittaa hakata siinä. Ja nyt ei Mustosen paranne kyllä vantaalaisittain ajateltuna ottaa missään nimessä tuosta. Ei näytä tulevan mitään. Jäähyä. Nyt 6-4 vastaan. Joten joo, ja meillä on vielä ykkösaloittaja jäähyllä. Pistetään pientä tivolia pystyy. 5 sekuntia vielä erää jäljellä ja Laaksonen. Kato Jere Laaksosta. Laaksonen vaan katselee. Vähän puhaltaa. Keskittyy seuraavaan aloitukseen. Ei ole miehellä. Ei paljon huimaa, ei. Kertoo miehestä jotain sekin, että alun perin laiturihan hän on Heikkinen, tällaista aloitusta ottamassa. Heikkinen, Gröndal ja Jallu, Kiviniemi,
5 sekuntia aikaa. Nyt pitää Laaksosen poimia tämä aloitus ja viedä kiekko kulmaukseen. Järvinen on vastassa. Järvinen voittaa aloituksen. Kiekko tulee jo Saapuville, joka laukoo Kuuselan torjunnasta kiekko suojaverkkoihin. Ja nyt on sitten 2 sekuntia aikaa jäljellä. Pelataan Laaksoselle hieman lisää aikaa, jotta mies jaksaa keskittyä vielä tähän viimeiseen huipputärkeän aloitukseen. Se on siinä. Siinä näin soi summeri ja Sport ottaa tämän jännitysnäytelmän tämän lauantai-illan jälkeen. 3 pistettä Vantaalta jälleen 1 maalin erolla ja huippujännittävä ottelu tästäkin saatiin aikaiseksi. Peli ei koskaan noussut millekään aivan huimalle tasolle. Mutta viihdyttävää. Ihan viihdyttävää kiekkoa ja 3 pistettä kotiyleisö on siitä. Seuraava ottelu on sitten... Tuto tehnyt maalin tuolla. Seuraava ottelu on sitten jo viimeisellä sekunnilla. Tuto on mennyt 2-3. Sport kiittää yleisöä ja yleisö Sporttia. Me kiittelemme seurasta. Hyvää lauantaina jatkoa. Kuulemiin täältä.